No niin, Miika Pertola, se olisi kotiavaus edes. Jos vähän vielä käännetään katseet ton edelliseen peliin, niin mitä sä olet mieltä tästä, että heti otettiin se avausvoitto, niin kuinka tärkeä se on ottaa siihen heti ensimmäisen peliin? Onhan se tärkeä, ja tota, jos tässä sarjassa mieltä voittaa tai nousta, niin, tota, noin, niin eli ei monta tappioa pysty ottamaan. Tosi tärkeä voitto ja hyvä alkukauteen, niin tota, noin, ei tule mitään turha puristusta siihen alkuun, että päästiin voiton liikkeelle, niin hyvä homma. Eli seuraavaksi meillä on vastas Paimio Haka. Jo sarja nousi ja mä kävin katsomassa, niin viimeksi on ilmeisesti 2017 pelattu samaa sarjaa. Niin onko siitä minkäännäköisiä muistikuvia, millainen vastustaja on? No ei kyllä ole, ja todennäköisesti siellä ei varmaan kovinkaan monta samaa pelaajaa varmaan enää ole. En usko. Ei ole kauheasti tietoa, että Ojala Mika siellä on viime vuonna ollut vaikuttamassa, se on lähtenyt pois. Se on melkein kaikki, mitä mä tiedän siitä jengistä. Ei ole paljon tietoa porukasta. No se on kumminkin se sarja nousee, niin tuokse jotain erityistä siihen peliin? Onko siinä jotenkin erilainen lataus sitten? Toisella on kumminkin sit vähän semmoista näytön paikkaa siellä tällä hetkellä. No heillä voi tietysti olla, mutta ei meillä sen erikoisempaa. Totta kai meidän pitäisi niinku pystyä hallittamaan peliä ja viemään sitä sillä lailla, niinku, miten itse halutaan. Et jos kaveri on nelosesta noussut kolmoseen, niin kyllä meidän pitäisi paljon vahvempia silloin olla. Ei niinku meidän puolella mitään erityistä latausta. Nyt on sit kotiavaus edes, niin se varmaan tuo kumminkin kotijoukkueelle sit semmosen pienen oman jännitteen. Joo, no se on totta kai hieno tota noin, ja usko, että tuo meil varmaan pitäisi jätkät pistää kaikki likoon, kun eka kotipeli, niin se on aina hieno päästä pelaa ensimmäinen kotipeli. Nyt sit toivotaan hyvää keliä ja katsomot täyteen. Joo, kaikki sinne vaan katsomaan. Yes, kiitos. Yeah.